This way. I know. They knew a way to reach the surface. Didn't know you could transfer memories like that. These implants are wired into the brain. It's like copying a file. UJC required the miners to get a version of what became the core. So what's it like? Weird. Like, you two people at once. Niinku jännästi se kuoli aika nopea nyt. Ja täällä on niinku ihan pirusti kaikkea. Ihan kun sen olisi pitänyt olla isompikin tappelu. Konverteri. Tää on ihan raha-arvoista tavaraa. Kiva tietää paljon siitä se ihme CPU-juttu, minkä mä sain sieltä isolta vihulta. Että paljon siitä saa rahaa. Walkway collapsed. The way to the surface is on the other side of the colony. Just keep moving and I'll meet you there. Tätä mä just tarkoitin tässä pelissä. Tää niinku siis tää tarina pyörii niinku koko ajan tässä, että se tiput alas tai muuten jotain tällaista niinku asiaa tapahtuu, mikä niinku backsteppaa sua. Ja sit sun täytyy taas mennä ylös. Niinku tää rupee menee pikkuhiljaa vanhaks. Ja toi on perus CPU-printeri. Miettikää paljon se tulee maksaa se sitten, jos on, tosta on pristiinen versio. Oh. Kaksi puoli tuhatta jo nytte. Magnum roundit. No näit mun ei tarvi nyt upgradea. No, pistetään tähän kivääriin nyt. Printing. Complete. Toi on sit 4,5 tonnia.
Ehkä mä otan yhden panoslaatikon lisää. Activating print assembly. Ihan varmaan. Koska tässä voi mennä jonkun aikaa ennen kuin mä pääsen seuraavalle. Tosin musta tuntuu, että niitä rupeaa niitä panoksia nyt tulee kohta. Kohta pikkuhiljaa. Mitä vittu mä väistin? Tää muuttuu vahvemmaksi. The upper level, Jacob. Look for the clinic. No, nyt voi juosta onneksi tällä alueella. Mun kannattaisi niinku mennä. Onks tää niinku. Mä tulin tosta. Eikö heti. Joo, siitä mä tulin pihalle. Hukassa nyt. Et miss ollaan, miss mennä. Hetkinen! Tää vittu tää alue. Tää on tää saatanas sama alue. Sama saatana alue. Tosta ei pääse enää. Tääkin on vituillaan. Tonne ei enää pääse. Tunti. Se ei ollut mikään iso, iso re... takaisinmeno. Yeah, well, didn't have much of a choice. Pristine decoder, holy shit, siinä on 7500 kredittiä siinä. Jacob,
No. Not back then. It used to be the mine shaft. Up to the surface. Why would they cover it? Dunno. But we have to cut through there to get back to the prison. Jos yleensä peitetään jotain, niin yleensä siellä on jotain sellaista, mitä ei haluta, että se näkyy ulkopuolelle tai on pääsee ulkopuolelle tai jotain muuta ulkopuolelle. Joten... Joo. Oh my fucking god. Tähän näyttää mukavalta. I'm gonna download what I can from here. Meet you inside the dome. It began with a distress call. A mysterious contagion spreading on Callisto. The symptomology was intriguing, yet fearful. Alkaa niinku asiat selvene. Holy shit. Siis me mennään varmaan nyt niinku tän koko tauti, virus, parasiitti, systeemin keskellä. Holy shit. An alien life form. Released by the miners when they broke through to Callisto's subsurface ocean. It was dead by the time we arrived. Killed by security forces. But inside the carcass, thousands of larvae. Primary disease vectors for the biophage pathogen. We collected specimens and transported them to our central lab on Europa. The pathogen acted as an evolutionary accelerant, mutating the colonists into little more than mindless brutes. Save for one. The so-called Subject Zero. Somehow able to reap the benefits of the contagion. Greater strength, endurance, and longevity, while preserving their intellect and humanity. Though killed by security forces during the outbreak, the body was transported to the Black Iron Lab, forming the basis of the original research program. Oh, God. Five, two, one. You mean we got some unfinished business? Oh god. I found the surface access door. I'm trying to open it. You're teaming up with that outer way trash now? Yeah!
Jay was just trying to help you, but soon she'll be one of us. You okay? I'm fine. Just keep moving. Eli pääbossi löydetty. That platform will take us up to the surface. Jännä nähdä, mistä tää koko paska on tullut, ja se on ollut tämä alien. Joo, 3D-tulosti. Tää ei anna taaskaan juosta. UGC printing. Katsotaas. 750. $2,000 nyt rahaa. Nää on taas nää ylimmäiset ihan turhia. The choice is yours. Et niinku... Nyt se on oikeastaan vaan nää sit. Pari laatikkoa lisää. Se on harmi, että nyt joutuu näitä ostelemaan, mutta mä saan oikeastaan noilla muiden aseiden panoksilla niin ostettua näitä panoksia. My patience is at an end, Muller. It's been close to 6 months. But we're close.
to understanding the bioface, to harnessing it. I just need more time. No. What happened on Europa? Was a tragedy. Was a revelation. Prison's running on autopilot. Systems are all shot to hell. Almost got it. It's the shoe. The whole prison's infected. We should get the hell out of here. Good idea. Word and signal is still active in the command tower. Can we make it to him? Looks like it. I'm getting the door now. Myymästä. Ei, se meni lukko. Ei sit mennä myymään sitä. Mä olin ihan unohtanut, että noitakin on olemassa. Viimeinen chapter. Security units. I have Danny. Where is she? The lab, at the heart of the prison. He's monitoring everything, but we can talk here. I can get you to the warden. I can cure her. I want to help. You? You put this thing in my neck, and now you want to help? Please, you must hurry. Find me, Jacob. How? There's a room ahead that connects to an area normally off-limits to both inmates and guards. Find it, and I'll clear the way from here. Me ollaan takaisin ihan alussa tätä peliä. Täällä oli ne tulipalot ja kaikki. Ne on sammunut ja sen takia se trofikin sanoi, että full circle. Koska me ollaan takaisin just siellä, mistä me aloitettiin. Tänne. Jospa tänään vetäis tän nyt läpi. Loppu. No voi helvetin 16. Hyvä, tässä pelissä on ollut kaksi noita. Heti pelin alussa ja sitten tossa nytten. Niinku koko pelin aikana mä oon oottanut, että joo, kohta se tulee. Joo vittu, tässä laatikossa on taas tollanen ja vittu ei oo tulleen. Nyt sitten viimeisessä chapterissa niin tulee se toinen. Jekkupekku ja kaikki. Ah!
vai jatkan? Näköjään tohon assault rifleen ei nyt panoksia tuu niin hirveästi. No. UGC printing. Kotme dee tulosti niin. Olis nyt 2007 se tai... Tarvit 4500 ihan vitusti. Siis 9 000 yhteensä pitäis se löytää jostain. Joo, ei. Eihän toi edes mahdollinen. Toi on ihan hyvä. Upgradeataan sit tää. Me nyt laitan blockingiin ton 2007. Sitten loput yhteen ammopakettiin. Niin. Nyt tää riittää. Oikea suunta vai? What was going on here? Toinen CPU-printeri. Rupeeks nyt näitä CPU-printereitä tulee? Choice. Every choice in your life has led you here. To this place. This moment. But what choice will you make, Jacob? Oh shit. Oh shit. Onks tää kakspäinen janno nyt? Nyt taas liipasin toimii. Tässä ohjaamisessa. Tuo haptic feedback liipasin. Ei vittu. Eli yhden hitin voi ottaa, mutta siihen se sitten loppuu.